Hyvää iltapäivää kaikille. Mun nimi on Maarit Lind ja tervetuloa Espooseen, jos ei ole joku jo toivottanut tervetulleeksi. Nyt voin toivottaa ihan Espoon kaupungin työntekijänä teille kaikki tervetulleeksi Espooseen. Kiitos, että sain tulla keskustelemaan kanssanne. Tämä nyt voi olla vähän yksin puhelua alku, mutta toivon aktiivista osallistumista myös siellä somen puolella. Teemasta, joka koskee meitä kaikkia. Elämänlaatu ja nimenomaan meidän asukkaan elämänlaatu nyt espoolaisessa hoiva-asumisessa on nyt tarkastelun alla. Ja toimin siis täällä Espoon kaupungilla pitkäaikaishoidon asiantuntijana ja mun tehtäviin kuuluu tämmöiset laatupotilasturvallisuusosaamisen kehittämisasiat ja RAI on yksi näistä laatuasioista ja kehittämisasioista ja minun lempilapseni, että mielelläni tästä asiasta puhun. No, lähdin tarkastelemaan asiaa RAIN laatuindikaattoreiden kautta, eli voimmeko vaikuttaa asukkaan osallisuuteen ja sitä kautta asukkaan kokeilemaan elämänlaatuun. Ja RAIN osallisuutta kuvaavat laatuindikaattorit antaa sitä suuntaa, että miten me ollaan siinä onnistuttu. Tässä nyt on kuvattuna tämmöinen karkea kuvaus siitä, minkälaisia palveluita nyt meillä on käytössä. Mä olen ottanut tähän ainoastaan tehostetun asumispalvelun tai palveluasumisen, jotta vertailu on sitten pätevää sitten niin kuin valtakunnan lukuihin. Meillä on tällä hetkellä omassa toiminnassa oli 264 arviointia, todella hyvä peittävyys oli, ja sitten ostopalveluissa meillä on yli 1000 paikkaa. Ja jokaiselta asukkaalta on RAI-arviointi edellytetään tehtäväksi, ja se on meillä ihan kilpailutuksessa määritelty. Ja vähän tästä, että minkälainen volyymi tässä nyt on. Lisäksi meillä on laitoshoidon yksiköitä, 2 kappaletta vielä, ja siellä tehdään myös tätä RAI-LTC-arviointeja, mutta ne ovat sillä tavalla erilaisia yksiköitä, että ne ottanut tähän mukaan, mutta ovat kyllä kilpailukykyisiä tämän valtakunnan laatutulosten kanssa. Et mielelläni niitäkin tässä esittelisin, mutta on aikaraja ja joku raja myös siinä, että paljonko pystyy omaksumaan asioita. No, ajattelin lähteä näin, että tarkastelemaan, että minkälaisia ilmiöitä RAIN kautta voidaan katsoa tätä osallisuuden osalta. Ja sieltä löytyy näitä indikaattoreita. Ne, ketkä RAI-LTC:tä tekevät, niin he tunnistavat varmaankin nämä RAI-indikaattorit. Kotihoidon puolella näitä osaa ei sitten olekaan. Eli ei-aktiviteetteja ja vuoteessa elävät, liikkumisrajoitteiden käyttö päivittäin ja asiakas ei itse osallistunut arviointiin. Ja sitten otin sinne vielä RAI-mittareista SES-mittarin, josta valitsin, että ei aloitekykyä. Ja jokseenkin näyttää siltä, että ei-aktiviteetteja ja asiakas ei osallistunut arviointiin herättää kyllä huolen, koska jotenkin tämä valitettavasti en ole aamupäivänä päässyt osallistumaan, joudun tämänkin esityksen jälkeen lähtemään saman tien jatkamaan matkaa, mutta tässä valtakunnassa on puhuttu mantran tavalla monta vuotta jo niistä asiakaslähtöisyydestä ja osallisuudesta ja elämänlaadusta, ja ihmettelen edelleen, että meillä vastataan näin. Eli ei-aktiviteetteja siellä Suomessa koko Suomen RAI-arvioinnissa, niin siellä 52% on sellaisia, joilla ei katsota olevan mielekästä tekemistä, tapahtumista eikä olemista siellä arjessa. Voitte nähdä myös siinä Espoon luvut, ja mä voin lähteä vähän siitä avaamaan, että miten me ollaan näitä käsitelty meidän omassa toiminnassamme. Ja sitten olemme myös levittäneet ilosanomaa sinne ostopalveluyksiköihin, eli ihan siinä kumppanuudessa ollaan näitä asioita selvitetty. Ja toinen on tämä asiakas ei osallistunut arviointiin, 59% Suomessa ei osallistunut arviointiin, mikä on minusta aika kummallinen tulos tässä ymmärryksessä, mikä nykypäivänä meillä näistä palveluiden laadusta ja muusta on.
No, tuossa on nuolet näiden kahden korkeimman pylvään kohdalla ja lähden nyt katsomaan niitä vähän lähemmin. Eli täällä nyt minua kiinnostaa ennen muuta se, että kun raita lähdetään tekemään, niin se asukkaan kognition arviointi on se niin kuin ykkösasia. Ja jos meillä lähdetään siitä, että meillä on asiakkaat, joilla on vaikea häiriö tai erittäin vaikea häiriö, niin minua kiinnostaisi se, että ketä he ovat. Ja minua kiinnostaisi se, että minkä takia vaihtelu on näin suurta. Tämä on yksi näkökulma, ja mä lähtisin sitten ehkä senkin takia myös, mitä me ollaan tehty Espoossa, niin me ollaan avattu se CPS-mittari, että mistä tämä tulos tulee. Tämä on nyt sieltä Risoftista otettu kuvakaappaus, ja olen tässä esityksessä hyödyntänyt myös näitä mittarikäsikirjan kuvia. Elikkä tämä on minun aihe, että mä voisin puhua tästä tosi kauan, mutta valitettavasti en saa puhua. Eli homma lähtee siitä, että pitäisi tiedostaa se, että onko asukas tajuton vai tajuissaan. Ja siellä tähän osataan aika hyvin varmaankin vastata B1-kysymykseen. Jos hän on tajuton, niin hän sen jälkeen loksahtaa lokeroon 6, eli erittäin vaikea häiriö. Jos siinä sitten on asukas ei ole tajuton, vaan hän on tajuissaan, niin silloin lähtee tämä mittari katsomaan päätöksentekokykyä. Jos hoitaja arvioi, että asukkaan päätöksentekokyky on merkittävästi alentunut, niin tällöin tämä mittari alkaa katsomaan, että onko hän ruokailussa avustettava vai ei. Jos hän on ruokailussa avustettava, niin silloin hän loksahtaa sinne tajuttoman kanssa samaan lokeroon, eli 6. Ikävää puhua nyt lokeroista, mutta minun mielestäni tämä lokeroi, ja jos me ei annetaisi mahdollisuutta katsoa, missä niitä häiriöitä on, niin silloin pitää pohtia, että mitä on tehtävissä. No, jos hän on itse suoriutuu ruokailusta, ei ole täysin autettava, niin tällöin hän on loksahtaa tähän lokeroon 5, vaikea häiriö. Ja mielestäni nämä on aika vakavia asioita, että jos me arvioidaan asukkaan päätöksentekokyky merkittävästi alentuneeksi. Tämä on vaikeaa, ei voi sanoa ollenkaan, että on helppoa. Ja siksi siihen kannattaa kiinnittääkin huomiota. No, jos on arvioitu, että ei ole merkittävästi heikentynyt päätöksentekokyky, niin sen jälkeen tämä mittari alkaa katsomaan, että mitä häiriöitä on. Jos siellä on päätöksentekokyky alentunut, ymmärretyksi tuleminen alentunut, lähimuisti alentunut, muistiongelmia. Jos mitään näistä ei pidä paikkaansa, niin silloin ei ole häiriöitä, eli silloin on CPS-0. Jos yhdessä näistä asioista on jotain häiriöitä ja arviointi on merkitty näin, niin silloin on rajatilallinen häiriö, mutta usein voisi kuvitella, että siellä tulee vähän käsikädessä näitä häiriöitä, että kannattaa siinä kohtaa myös miettiä, jos sieltä tulee se 1. No, sitten jos on 2 tai useampi, eli 2 tai 3, niin sitten se lähtee katsomaan, että kuinka vakavia ne häiriöt ovat näissä asioissa. Ja jos ei mikään näistä pidä paikkaansa, on sitten lievä häiriö ja näin poispäin. Ja jos molemmat näistä pitää paikkaansa, että on vakavia häiriöitä päätöksentekokyvyssä, että on kohtalaisesti heikentynyt ja ymmärretyksi tuleminen toisinaan tai harvoin tai ei koskaan, niin silloin on kysymys tästä, että on melko vaikea häiriö, eli CPS-4. Tämä on vaikea, mutta mä lähden kysymykseen vielä, että mistä kysymyksestä on kyse, kun puhutaan tästä päätöksentekokykyä koskevasta kysymyksestä, joka on tämä B4. Eli jatkon kannalta on merkittävää, että mitä tähän vastataan, koska jos me vastataan siihen se, että on merkittävästi heikentynyt päätöksentekokyky, ei tehnyt päätöksiä koskaan, miltei koskaan. Se merkitsee sitä, että hoitaja tai joku muu on tehnyt ne valinnat tai päätökset asukkaan arkeen liittyen. Se voi myös kertoa siitä, että ollaanko me annettu edes mahdollisuus tehdä valintoja ja päätöksiä, mutta se voi myös kertoa siitä, että ihan oikeasti se tilanne on nyt tämä. Mutta tämä on niin kuin ratkaiseva kysymys. Kannattaa kiinnittää huomiota, pysähtyä hetkeksi miettimään, mitä tähän vastataan. Ja ennen muuta kannattaa hyödyntää sitä, että
että kun tekee raja-arviointia, niin kirjaa sinne myös sen, mitä minä tässä tarkoitan, ihan sanallisena kirjaamisena, että mitä minä tässä tarkoitan, kun vastaan tähän kysymykseen näin. No, sitten lähdetään katsomaan vielä vertailulukuja vähän muutamasta laatuindikaattorista, eli ei-aktiviteetteja, mistä jo vähän varoittelin äsken. Eli siellä on nyt tämä tilanne, että koko Suomen raja-arvioinnissa on ollut aika tasainen tilanne siinä, että ei-aktiviteetteja on ollut siinä puolet asukkaista, on sellaisia, joilla ei ole aktiviteetteja. Oranssi on Espoon kaupunki. Tässä on nyt jotenkin erikoisesti Espoon kaupunki on tuo oranssi ja Espoon kaupunki ostetut palvelut on sitten tämä harmaa. Eli siinä on käynyt joku kämmi, mutta toimitaanko me jälkeenpäin jonkun, missä on sitten, se on jo pyyhkiytynyt pois sitä, mutta Espoon kaupunki on tuo missä on tämä oranssi, se on meidän oman toiminnan yksiköitä. Ja me ollaan lähdetty avaamaan sitä, mitä ei-aktiviteetteja tarkoittaa. Mitä tarkoittaa aktiviteetti, mitä tarkoittaa harraste? Ja mistä kysymyksestä on kyse, mitä sillä haetaan? Me ollaan RAI-tavoitteet määritetty ja se koskee meitä kaikkia siellä. Eli meille RAI kuuluu kaikille, joka tarkoittaa sitä, että kukaan ei voi sanoa, että asia ei kuulu minulle. Se kuuluu johdolle, se kuuluu työntekijöille, se kuuluu asukkaille. Ja ennen muuta on kysymys asukkaiden RAIsta. Ja me ollaan määritetty, tämä ei ole nyt mikään sellainen pohjantähtitavoite, joka olisi niin kuin mahdoton saavuttaa. Eli 20% tai alle olisi sellaisia, joilla ei olisi aktiviteetteja. Ja 80% sitten olisi niitä, joilla on. Ja nyt tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa, että 14% ollaan saavutettu. Pikkusen on vaihtelua tässä. Mutta me ollaan lähdetty avaamaan sitä, mitä se tarkoittaa. Sitten me ollaan myös siinä kumppanuudessa puhuttu meidän ostopalveluyksiköiden kanssa, käyty läpi myös RAI-asioita, ja sekin alkaa näkymään tässä myönteisenä kehityksenä sitten nämä harmaat palkit. No kysymys, mikä siinä sitten on, niin puhutaan siitä, että mikä on hereilläoloaika, koska se vaikuttaa siihen, mitä seuraavassa vastauksessa pitäisi muistaa, mitä vastasin edelliseen. Eli mitä N1 vastasin, niin vaikuttaa N2. Eli jos meillä on hereilläoloaika vaikka aamulla ja iltapäivät kukkuu, nukkuu ja sitten illalla sitten taas on pirteä, niin silloin pitää muistaa, että seuraavassa kysymyksessä kysyttiin sitä, että hereillä ollessa silloin, kun ei saa hoitoja eikä ADL-tukea, niin kuinka suuri osa siitä ajasta hänellä on mielekästä tekemistä, tapahtumista ja jonkinnäköistä hänen näköistään asiaa. Harrastaa voi eri tavoin, eli se ei tarkoita sitä, että me niin kuin nyt kaikki laitetaan tekemään samoja asioita, vaan no niitä asukkaan näkökulmasta mielenkiintoisia juttuja. Miten hän voi niitä omia harrasteita jatkaa meillä, sitten kun hän ei enää siellä kotona pysty asumaan. Hänen omat tapansa ja hänen omat toimintansa. Jos hän on tottunut katsomaan vaikka merimailia joka kerta, niin hän sitten saa katsoa sen merimailin aivan varmasti meilläkin. Se on semmoinen merellinen ohjelma. Mutta tämä on semmoinen, mihin kannattaa kiinnittää huomioon, että jos tähän vastaa sen 2 tai 3, eli vähän vähemmän kuin 1/3 ajasta, eli siitä ajasta, kun hän hereillä ollessa on ja ei saa ADL-tukea tai hoitoja, niin tällöin hän kuuluu siihen porukkaan, jotka eivät saa aktiviteetteja tai joilla ei ole aktiviteetteja. Se riippuu siitä, mitä edelliseen kysymykseen on vastannut, että hereillä ollessa. Että se on niin kuin sen hetken, että mitä sen arviointijakson aikana on ollut se hereilläoloaika, niin se siihen suhteutettuna. Siihen on monesti pettynyt, että hyvänä aikana tämä asukas ei saanutkaan yhtään aktiviteetteen, vaikka oli tarkoitus, joo. Mutta tämä on hyvä niin kuin pistää mieleen ja miettiä, että mitä ne asiat voi olla. Ne ei tarvitse olla mitään sellaisia, että nyt järjestetään ryhmä, vaan se pitää olla sen asukkaan näkökulmasta mielenkiintoista tekemistä, tapahtumista, olemista, erilaisia tapoja.
No sitten asiakas ei osallistunut arviointiin. Eli siellä on sitten edelleen tuo Espoon kaupungin oma toimintaa, toi oranssi tuossa keskellä. Ja tämä on myös asia, mihin me ollaan kiinnitetty huomiota, että ennen muuta asukkaan kuuluu osallistua omaan arviointiinsa. Kysymys on asukkaan raja-arvioinnista, ei meidän raja-arvioinnista. Eikä siitä sen takia, että meidän pomo käskee tai joku muu käskee, vaan se, että se on asukkaan hoidon ja palvelusuunnitelman lähtökohta, että meillä on RAI-tieto siellä olemassa ja siitä lähdetään ponnistamaan. Ja tähän on myös meillä tavoitteet ja sitten ollaan ihan mukavasti saavutettu niitä tavoitteita. Mutta niin kuin näette, että sieltä se, kun lämmitetään se asia, niin sitten se lähtee ihan itsestään elämään. Mä lopetan ihan kohta. Nyt mä lähden teidän kanssa pienelle meriretkelle, koska mä haluan niin kuin pientää tämmöistä, tuoda sellaista mielikuvaharjoitusta tähän, eli haluaisin ilmaista sitä, että raitaidot ovat hoitotyöntekijälle yhtä tärkeitä kuin merimiestaidot merenkulkijalle. Ja tässä puhutaan nyt siitä, että täällä on esimerkiksi Eteläviitta, joka kannattaa kiertää etelän kautta, koska toiselta puolelta kierrettynä todennäköisesti mennään karille. Väylämerkit tuolla saaressa näkyy vähän huonosti, mutta kertoo kulkusuunnan. Ja sektoriloisto tuossa alemmassa kuvassa kertoo, missä olemme, eli pimeässäkin näemme sitten, kun siellä välkkyy tietty valosarja, että missä kohtaa me ollaan sillä kartalla. No sitten kahdesta eri näkökulmasta voidaan katsoa, että ollaanko me väylällä. Ja väylämerkit ovat sellaisia, että mereltä katsottuna ne ovat päällekkäin, muodostavat tämmöisen pötkön. Jos ne ovat näin, niin sitten me ei olla väylällä. Ja nyt ne ovat näin, eli me ei nyt olla väylällä. Mutta nämäkin kertoo sen, että tavallaan sitä suuntaa, että missä ollaan. No sitten meillä on kaiken näköisiä välineitä, niin kuin RAI on meillä ja näin, että käytetäänkö me niitä oikeasti sen navigoinnin apuvälineenä vai makaako se tuossa koiran alla tarpeettomana. Sitä on kyllä varmaan käytetty, mutta mä luulen, että toi koira halusi mennä tuohon makaamaan. Eikä häntä sitten nukkuva koira ei viitsi siirtää. No, sitten meillä on siellä kompassia, ja sitten on tuulimittaria ja syvyysmittaria. Ja jos me ei osata tulkita niitä mittareita, niin kyllä meillä on vähän vaikeuksia sitten siellä merelläkin kulkea, jos emme näitä osata käyttää riittävällä varmuudella. Sitten vielä pari. Sitten minä lopetan. No, iso laiva, kun tulee vastaan tuolla merellä, niin se on aina vähän pelottavan näköinen ja se tuleekin yllättävän nopeasti. Ja navigointivälineillä pystytään turvallisesti väistämään siitä isoa laivaa väylän reunalle ilman, että me itse ajetaan sitten karille. Ja sitten on tämmöinen, jos olette Airistolla joskus kulkenut, tämmöinen insinööri Pettersson rakennettiin, kun laivat ja veneet ajoivat usein karille. Ja karin päälle rakennettiin tämmöinen sektoriloisto ja karille ajot siihen loppu sitten. Niin näkisin, että RAI on yksi kanssa tällainen insinööri Pettersson, joka ratkaisee monia karille ajoja. No me käytetään Espoossa verkkokoulua nyt tällä hetkellä ja sitten RAI-vertailukehittämisen sivustoja hyödynnetään palauteraportteja ja tietokantoja. Ja sitten me järjestetään säännöllisesti perehdytyksiä ja säännöllisiä katselmuksia Espoossa. Ja me olemme turvallisesti rantautuneet tänne satamaan Rödhamiin ja ilta laskeutuu. Kiitoksia. Kiitoksia Maarit. Loistavia vertauskuvia ja kauniita kuviakin oli tässä esityksessä. Olisiko yleisöllä nyt kommentoitavaa, mitä olette mieltä näistä Maaritin esittämistä ajatuksista? Tuollapa olisi... Jaksatko se päälle? Kiitos esityksestä. Mä oon hoitokodissa osastohoitajana ja me käytetään kyllä kotihoidon raita, kun Helsingistä ollaan. Mutta tämä oli hyvin kiinnostava esitys. Mua toi, että millä lailla te
sen varmistatte sen osallisuuden sillä lailla, että sitten ei tule just sitä, että laitetaan vaan, että on osallistunut, kun kuitenkin tiedetään, kyllä henkilökunta tietää, että se on se tahtotila. Et kun meillä ainakin on osa kyllä meidän asukkaista kertakaikkisesti sellaisia, että ei he pysty sanomaan niin kuin joihinkin asioihin kyllä toki niin kuin mielipiteitänsä, mutta siihen, että he oikeasti niin kuin siihen hoidon suunnitteluunsa voisivat osallistua, niin silloinhan se kognitio pitäisi olla kuitenkin aika hyvä. Tarkoitatko nyt sitä osallistuminen omaan arviointiin? Joo. Tämä on semmoinen kysymys, että mikäli me ollaan tulkittu oikein, niin kysymys on siitä, että asukkaan kanssa on oltu vuorovaikutuksessa ja hänen näkemys on sinne kirjattu. Et kyllä se, niin kun, se on osa myös sitä omavalvontaa, että me tsekataan meidän arviointeja, että ne ovat laadukkaita. Ja myös joka kohtaan, mitä siellä rajantaa jokaiseen kohtaan mahdollisuuden kirjata lisämerkintää, niin toki se kannattaa sinne laittaa, että mitä minä tässä tarkoitan. Tai sitten jos meillä on tilanne, että asukkaan kanssa, sehän on meidän ongelmamme, jos me emme ymmärrä asukkaan puhetta niin sehän on meidän puute, niin silloin se pitää myös kirjata, että me emme päässyt tästä eteenpäin. Sitten me mennään aika pitkälle semmoisilla muulla tiedolla, mitä meillä on hänestä olemassa. Koska niin. Hän ei synny meillä. Hänestä on aikaisemminkin jo varmasti tehty jonkinnäköistä arviointia ja toimintakykymittauksia näitä. Joo, mä vaan sitä just, että jos se CPS on vaikka 4 tai 5, niin voiko sun mielestä esimerkiksi 5 CPS osallistua oman arvioinnin tekemiseen? No 5 on nimenomaan sitä porukkaa, joilla on arvioitu, että se päätöksentekokyky on merkittävästi alentunut. Mm. Eli 4 ja 5, ne eivät ole ollenkaan samoja. Ei olekaan, joo. Joo. Kiitos kysymyksestä. Joo. Joo, täällä oli viestiseinällä ihan samaa, oli kysytty, että vähän tai samaa liittyvää, eli jos on kognitiotaso 5 tai 6, niin ymmärtääkö osallistuvansa omaan RAI-arviointiin? Haluatko vielä sanoa siitä jotakin? Saanko mä sanoa vielä? Saat sanoa. Siis tsekatkaa nyt se, että se RAI-arviointi on asukkaan näköinen. Että ihan oikeasti, kun katsoo sitä raporttia, onko tämä sen asukkaan näköinen? Jos se ei ole sen asukkaan näköinen, niin sitten on vastattu jossain kohtaa epäloogisesti. Formaalikuva asukkaasta. Kyllä. Ei tarvitse tuoda sitä mikkiä. Hei, odota hetki, koska me tarvitaan mikrofoni ton videoinnin takia. Ihan pieni hetki. Kuullaan kyllä, mutta korvat lukossa. No niin. Virkkosäällä, hei. Toi asiakkaan toi osallistuminen, se ei voi koskaan olla 100-prosenttinen. Eli todellakin, että 5 ja 6, niin se on jo siinä rajoissa, että ne vastaukset eivät ole ollenkaan adekvaatteja niin sanotusti. Eli laitatte, että asiakas ei ole osallistunut, täppäätte siihen ja sitten sinne selitekenttään yksinkertaisesti, että minkä takia. Ja todellakin se, että jo, se arviointi täytyy olla niin kuin se asiakkaan näköinen silloin. Mutta 100% ei ole koskaan. Kiitoksia kommentista. Milla Pitkänen tässä. Eli silloinhan se arviointi on asukkaan näköinen, jossa CPS on oikeasti arvioitu, että se on 5 tai 6 ja niin sinne laitetaan, tai 4 tai 5. Eli kyllähän se pitää niinkin nähdä, mutta onko niissä RAI-arvioinneissa jotain erityistä, joissa on ollut asukas mukana ja laitettu sinne, että asukas on osallistunut, niin voiko niistä nähdä jotain verrattuna näihin, joissa asukas ei ole ollut? Mä näen jotenkin sen, että nythän tässä uudessa versiossa on myös se kysymys A10, jossa tavallaan siinä on myös se, että asiakkaan omin sanoin pitäisi niin kuin, että mikä hänen tavoitteensa on. Niin kyllähän se sitäkin kautta pystytään katsomaan, että millä tavalla me saadaan niitä asioita sieltä asukkaasta sitten, niin kuin, että mitkä on ne hänen juttuunsa. Mutta kyllähän tämä on, että meidän pitää olla rehellisiä.
siinä raja-arvioinnissa. Ja meidän pitää myös tunnustaa se, että jos me emme saa käsitystä sen ihmisen puhuu vaikka niin paljon sellaisia asioita, mitkä ovat aivan ohi kaiken tämän niin, kuin, niin kyllä se on todella vaikeaa. Ja silloin juuri se, että mikä se on se päätöksentekokyky. Mutta kysymys on arjen toiminnoista, eli siitä, että valitsemmeko tänään, jos hän ei itse pääse sinne vaikka vaatekaapille, niin otamme vaihtoehtoja sieltä. Niin pystyykö hän tekemään siinä kahden vaikka vaatteen välillä vaihtoehdon, niin kuin oman valintansa. Kysymys on ihan arjen tämmöisistä toiminnoista, ei siitä, että otanko nyt pankkilainan tai jotain tämmöisiä vaikeampia ratkaisuja. Kannattaa hyödyntää RAI-käsikirjaa, se on erittäin, erittäin hyvä. Se ei anna kaikkia ratkaisuja, mutta se on kuitenkin niin iso asia, että me kaikki ymmärrettäisiin nämä kysymykset oikealla tavalla, jotta me voidaan sitten tehdä vertailujakin niin kuin ihan luottamuksen niin kuin tavallaan piirissä.